Moikka! Mä olen Hillevi Joutjärvi ja tulin kertomaan teille, minkälaisia lahjaideoita me Special Stars-tiimiläiset suositellaan. Joulu lähestyy ja me kaikkihan halutaan antaa ihania spesiaaleja lahjaa meidän läheisille. Ihania hetkiä, ihania muistoja, ihania tunnelmia. Ja niitä Oriflamen lahjaideat pursuilee kaiken ikäisille ja kaiken kokoisiin budjetteihin. Meillä on esimerkkihenkilöitä, joista saat hyvää osviittaa siihen, että mitä sä voisit hankkia sun läheisille lahjaksi. Ensimmäisenä tyttö 5V. Ja lahjaideoina ihania suihkutuotteita, eli nämä on tuotteita, joilla voi pestä sekä hiukset että vartalon. Kirvele silmissä, eli ei tarvitse pelätä kyyneleistä suihkuhetkeä, kun silmät kirvelee ja on kamalaa, vaan saa ihanan suihkuhetken, jossa on upeat tuoksut ja sen suihkuhetken jälkeen iho on pehmeä. Nämä on siis hyvin hellävaraisia iholle nämä tuotteet ja näissä on aivan mielettömän ihanat tuoksut. Jouluksi saatiin nyt nämä uudet tässä oikealla puolella olevat tuotteet. Siellä on tollainen hiusten ja vartalonpesuaine, jonka tuoksu on luomumandariini uute ja piparkakku ja vanilja. Eli tää on oikeasti aivan huikean ihana tuoksu. Ja sen lisäksi siihen samaan sarjaan kuuluu palasaippua ja sitten tommonen kevyt tuoksusuihke. Eli pienelle tytöllekin on aika ihanaa, jos on oma tuoksu. Ja mikä sen ihanampaa kuin, että samalla kun äiti suihkauttaa itselleen omaa parfyymiä, niin tyttö voi vieressä suihkauttaa omaa tuoksusuihketta. Sitten sinne kuuluu myös tommonen ihana pesukinnas, piparimuotoinen pehmeä, jolla voi sitten pestä sen ihon. Ja näiden tuotteiden hinnat on alkaen 3,5 €, eli ei ole pahan hintaisia. Sitten seuraavana poika 10V. Täällä on myös aika kivoja tuotteita. Eli siellä on jonkun verran noita samoja, mitä oli tuossa tyttö 5V. Mutta sitten osahan haluaa jo selkeästi miehekkäämpiä tuoksuja. Esimerkiksi käy iskän kanssa siellä suihkussa, niin on sitten kiva, että saa sen oman samantuoksuisen suihkukeelin. Ja näillä myös voi pestä sekä hiukset että vartalon ja ovat hellävaraisia, että ei kuivata ihoa, erityisesti tämä vihreä sarja. Ja sitten haluttiin myös nostaa tommoset ihanat pingviinitossut, jotka on myynnissä jaksolla 17. Ja pingviinitossuissa on aika ihana tarjous, eli kun ostaa mitä tahansa muuta tämän jakson 17 esitteestä, niin noi tossut saa ostettua hintaan 12,90. Muuten ne on 22,90, eli siinä säästää kivasti rahaa. Tällaisia ideoita 10-vuotiaalle pojalle. Sitten lahjaideoita meikkaamista opettelevalle tytölle ja nostetaan tänne ehdottomasti esiin OnColorin meikkilinjan tuotteet. Siellä on myös yksi Giordani Goldin tuote, mutta pääsääntöisesti suositellaan näitä OnColorin tuotteita. Ja ihan sen takia, että näissä on hyvät pigmentit, mutta nämä on todella edullisia. Eli nämä on just siihen hetkeen sopiva, kun harjoitellaan sitä meikkaamista ja halutaan kokeilla vähän erilaisia tuotteita, halutaan vaihella niitä. Ja kuitenkin Oriflamen tuotteet on hyvin turvallisia. Eli tiedän, että jokainen äiti ja isovanhempi pohtii sitä, että onhan se tuote varmasti turvallinen, kun lapsi alkaa opettelemaan sitä meikkaamista, niin Oriflamen tuotteet ovat turvallisia ja tutkittuja. Siellä on erittäin paljon erilaisia ihania meikkejä OnColor-sarjassa. Sieltä löytyy kynsilakat, ripsarit, rajauskynät, huulipunat ja ihan kaikki. Eli kaikki siihen meikkaamiseen. Ja toi OnColor on ajateltu niin, että siinä ihossahan ei ole vielä korjattavaa juurikaan näissä siivassa, kun aletaan meikkaamaan. Mutta tossa on semmoisia pieniä helmiä, jotka sitten hajoaa, kun sitä levitetään iholle, niin saa vähän semmoista kevyttä sävyä, jos ei halua vielä siinä vaiheessa alkaa käyttää meikkivoidetta tai tuntuu, että myös toi BB-voide on liian vahva. Mutta nämä on ihan muutamalla eurolla saa jo OnColorin meikkejä.
Sitten joululahjaideoita 18-vuotiaalle miehelle. Ja sieltähän löytyy vaikka mitä. Peter Legend on ihan takuuvarma tuote siinä vaiheessa, kun halutaan hyvä tuoksu miehelle, mutta ei oikein tiedetä, että mistä se tykkää. Tämä on semmoinen, mistä tykkää ihan kaikki. Ja Peter Legendistä löytyy sekä tuo tuoksu että sitten dödö. Sitten me nostettiin myös esille tuommoinen uusi Nordformen Sub-Zero lahjalaatikko, jossa on kasvovoide, joka käy myös rauhoittamaan ihoa parannoin jälkeen. Sitten hiusten ja vartalonpesuaine ja palasaippuja, ne oli tosiaan tuollaisessa tyylikkäässä lahjalaatikossa. Ja lahjalaatikon hinta on vaan 22,90. Ei ole pahan hintainen. Ja sitten tommonen ihana Nordformen vihreä sarja, eli toi herkän ihon sarjan. Sieltä dödön ja hiusten ja vartalonpesuaineen lisäksi myös löytyy tommonen kasvojen hoitotuote, 2-in-1 tuote, jossa on paranoiageeli ja kasvojen puhdistusaine samassa. Ja sitten löytyy tommonen tyylikäs kosmetiikkalaukku, eli toihan menee aika kivasti, jos hankkii noi kaikki se tuotteet ja sitten laittaa ne tonne pussukkaan, niin tulee aika kiva lahja. Ja sitten tietysti toi vihreä Venture vielä siihen, niin sopii jotenkin värimaailmaltaankin tosi hyvin yhteen. Sitten vielä viimeisenä tommonen karvanajotrimmeri, jolla saa poistettua kasvolta niitä karvoja, joita sinne ei sitten halua. Sitten joululahjaideoita 25-vuotiaalle naiselle, joka ei meikkaa. Eli sieltä tällaisia erilaisia lahjaideoita. Glow Essential-sarja on hyvin edullinen. Sieltä löytyy suihkukeeliä, käsivoidetta, kasvojen puhdistusainetta, kuorivaa naamiota ja niin edelleen. Eli se on hyvin monipuolinen sarja. Sitten myös Sweet Delight Love Nature-sarja on erittäin herkullinen, niin kuin ehkä kuvastakin voi päätellä, että siellä on suklaata ja minttua ja hasselpähkinää ja sitten on myös vadelmaa tuossa kasvovoiteessa ja nämä on oikeasti siis syötävän herkullisia, aivan ihania. No sitten tämän vuoden ehkä yksi hittilahja meiltä on Milk & Honeyn lahjalaatikko, koska tämähän on yksi meidän suosituimpia tuotteita ja huna- ja myllykkeli toi käsi- ja vartalovoide on hyvin tunnettu meidän tuote. Eli erittäin täyteläinen, ihana ihonhoitovoide, joka käy siis vartalolle ja käsille. Ja toi lahjalaatikko on hyvin tyylikkään näköinen ja siellä on tosissaan se käsi- ja vartalovoide, suihkuvoide ja palasaippua. Ja sittenhän siihen voi vaikka hankkia kaveriksi tämmöisen pyyhesetin, joka värimaailmaltaakin sopii hyvin. Ja jos rakastaa Milk & Honeyta, niin sieltähän löytyy myös sit shampoota ja hoitoainetta ja hiusnaamiota. Ja sitten tietysti 25-vuotiaalle, joka ei ole kiinnostunut meikkaamista, mutta joka rakastaa ihonhoitoa, niin No Weights ihonhoitosettihän on aivan loistava. Niitä on siis erilaisia ja mielellään autetaan sitten valitsemaan juuri oikeanlainen sille lahjan saajalle. Joululahjaideoista tuoksu nuorelle miehelle. Ja siellä se Peter Legend on ihan ehdottomasti se ykkönen, se on täysin varma ratkaisu. Mutta sitten So Pfeffer Ecstatic, en osaa lausua niin on myös todella maskuliininen, upea tuoksu. Ja ainakin mun mielestä toi ulkokuorikin on erittäin houkutteleva. Tää sopii myös nuorelle. Sitten saatiin uusi tämmönen Posses Absolute maan tuoksu ja kuten huomaatte, pullo on erittäin tyylikäs, soveltuu erittäin hyvin lahjaksi ja siinä on miehekäs upea tuoksu. Se on ihan uutuustuote. Mutta jos haluaa täysin varman, niin Peter Legend on kyllä ehdoton. Sitten tuoksu nuorelle naiselle, niin täällä jotenkin tämä pinkki värimaailma korostuu. Siellä on kirsikan kukan tuoksua. Sitten siellä on Loved Upia, eli tämmöinen rakkauden tunteita nostattava. Ja sitten Posses Absolute on ollut meidän yksi ihan suosikkituoksu, ja siitä saakka kun se tuli, se on myyty siis moneen kertaan loppuun, ja sitten onneksi aina saadaan lisää sitä, mutta se on myös hyvin varma. Ei ole kauhean vahva, semmoinen makea, hyvin herkkä, aivan ihana, herkkä ja kuitenkin samalla vahva tuoksu. Ja sitten myös tämä
tämmönen rusettipullo, eli Love Potion Secret, on todella makea tuoksu ja sekään ei ole hirveän vahva, mutta aivan ihastuttava. Kaikista uusin uutuus meillä on All or Nothing, tää pinkki tuoksu, ja tää on kyllä semmonen oikein itseluottamusten kunkkutuoksu, eli tämän teemakin on, että kuka sanoi, että olet liikaa, että anna itsesi näkyä ja anna ihmisten huomata sinut. Toi on tuoksu, joka kestää iholla todella kauan. Se on aito parfyymi, hyvin laadukas, todella upea. Ja jos haluaa viimeisen päälle tuoksun, niin se on tuossa. Se sopii kyllä muillekin kuin nuorille naisille. Sitten ihonhoidosta kiinnostuneelle kiireiselle 30-vuotiaalle äidille. Niin siellä lähdetään sitten Noveitsia katselemaan ensimmäisenä, eli toi ihana öljypuhdistaja. Tämähän on kiireiselle ihmiselle ihan must have tuote, koska samalla tuotteella puhdistaa kasvot ja meikin, vaikka olisi vedenkestävä meikki. Se on ihan huipputuote. Sitten jos haluaa panostaa siihen lahjaan vähän enemmän, niin taas mennään sinne Noveitsin ihonhoitosettiin, eli täydellinen ihonhoitorutiini ihmiselle, joka rakastaa ihonhoitoa. Ja tässä taas autetaan mielemmän valitsemaan oikeet. Mutta sitten myös optimaalisesti, jos haluaa vähän budjettiversion, niin optimaalista myös löytyy ja siellä voidaan myös rutinoida tai tehdä täysin valmis ihonhoitorutiini halutessa, tai sitten voi ostaa yksittäisiä tuotteita. Ja sitten jos halutaan vielä vähän edullisempaa, niin se Glow Essentials-sarjasta löytyy myös ihonille tuotteita, ja esimerkiksi toi kuoriva naamio on aika ihana kiireiselle henkilölle, kun samalla tuotteella saa kuorittua kasvot ja sitten on myös se naamio. Tai sitten Woundin tommonen kuoriva naamio, joka nopeasti kuorii ihon ja siellä on happoja, jotka sen ihon kuorii, eli siellä ei ole rakeita ollenkaan. Tällaisia aika ihania vaihtoehtoja ihmiselle, joka on kiinnostunut ihon hoidosta. Sitten lahjaideoita naiselle, joka ei meikkaa eikä ole kiinnostunut ihonhoidosta. Monet ajattelee, että Oriflame on vain ja ainoastaan kosmetiikkaa, joten on meillä sitäkin, mutta on meillä paljon muutakin. Eli esimerkkinä nyt sitten Norsken korut, tuossa on muutama esillä, mutta niitä on paljon muitakin ja jokainen noista koruista kertoo sitten tarina. Eli siellä on joku kivi jokaisessa ja sillä kivellä on sitten erilaisia ominaisuuksia ja tarina kerrottavanaan. Norsken koruihin kannattaa ehdottomasti tutustua. Nämä toimitaan vielä tyylikkäissä lahjapakkauksissa ja laatikoissa, eli erinomaisia lahjoja. No sitten taas mennään sen pingviinitossuihin, jotka on vain jaksolla 17 myynnissä, eli nämä myös toimii kaikille kylmävarpaisille. Sitten Tender Care lahjalaatikko. Tenderithän on meidän tällaisia legendaarisia tuotteita ja ihan maailman parhaita huulivoiteita, mutta sopii kaikkialle sinne, minne iho tarvii kosteutusta. Ja tuossa lahjalaatikossa on tuoksuton tenderi, sitten on omenatenderi ja musta herukka. Ja siinä on myös tämmöinen aika ihana tarjous. Jaksolla 17, kun ostaa kuvastosta mitä tahansa muuta 25 €, niin ton tenderilahjapakkauksen saa ostettua, hinta on 16,90. Muuten sen hinta on 33 €, eli kannattaa tsekkailla sitten, että mitä kaikkea muuta siellä kuvastossa on. No sitten taas se Milk at Honey, kaikkihan käy kuitenkin suihkussa ja niin poispäin. Eli vaikka ei olisi ihonhoidosta ja meikkaamisesta kiinnostunut, niin nämä 2 lahjapakkausta on erinomaiset. Eli Milk at Honeyssa oli käsi- ja vartalovoide, suihkuvoide ja palasaippua. Ja sitten taas tässä Love Natureissa kookoksen tuoksuisessa on suihkuvoide, vartalovoide ja käsivoide. Ja sitten meiltä löytyy myös tämmönen ihana posliinimuki silikoonikannella. Aika ihanan näköinen. Joululahjaideoita 40-vuotiaalle miehelle. Siellähän on jo vaikka mitä. Noriformen lahjalaatikko, mitä suositeltiin vähän nuoremmallekin, niin on erinomainen lahja myös ton ikäiselle. Sitten Glacier on tämmöinen oikein raikas tuoksu, niin tuossa lahjalaatikossa on tuoksu ja sitten dödö. Sitten löytyy myös Giordani Gold Man-sarjasta vastaavanlainen paketti, eli siellä on se tuoksu ja sitten on dödö. Sitten meiltä löytyy aika tyylikäs kaulahuivi. Sitten on tommonen kukka,
Se on niin kuin mun mielestä aika kiva, kun se on musta, niin se on hyvin semmoinen miehekäs. Sitten se karvatrimmeri, mutta sitten myös kun halutaan niin kuin panostaa siihen lahjaan, niin sitten Nov Age Men. Ja tää on mun mielestä miehelle, joka haluaa huolehtia itsestään tai joka ei vielä oikein tiedä, että mitä hänen pitäisi tehdä kasvojensa iholle, kun se kutisee ja on ärsyttävän tuntunen ja vähän alkaa jo juonteitakin siellä näkymään, niin pelasta tällaisen miehen iho ja hanki hänelle Nov Age Men ihonhoitosetti, jossa on kuoreva puhdistusaine, silmänympärysvoide, seerumi ja sitten kasvovoide. Viimeisenä sitten vielä tällaisena valmiina esimerkkihenkilö 80-vuotias nainen. Ja sieltähän löytyy siis vaikka mitä. Jälleen ne pingviinitossut, kuten huomaatte, me ollaan sitä mieltä, että tää käy lähestulkoon kaikille. Sitten meiltä löytyy aivan ihania kynttiläpakkauksia ja tommosia lämpimiä sukkia. Mutta sitten löytyy myös tommonen perässä vedettävä ostoskassi, mikä on aika tyylikäs ja kivan näköinen. Sitten pohdittiin, että myös aika hyvä lahjaidea on jalkavoide ja sitten myös tommoset kosteuden säilyttävät sukat. Ja yläkulmassa on tommoinen setti, missä on raspi ja jalkavoide ja tää on hyvän tekeväisyyssetti. Eli jokaisesta tollasesta setistä, joka myydään, niin lahjoitetaan Pelastakaa lapset ry:lle 1 euro. Ja näitä settejä on siis 3 erilaista, niihin kannattaa ehdottomasti tutustua, koska silloin kun hankitaan lahja, josta menee lahjoitus hyvän tekeväisyyteen, niin sehän on siis, se on niin kuin lahja, josta todella tehdään hyvää monelle. Lahjan antajalle tulee hyvä mieli, hän on saanut todella hyvän lahjan annettua ja hän on auttanut sitten näitä kotimaan lapsia. Lahjan saaja saa loistavat tuotteet, joilla saa hemmoteltua itseään ja tietää sitten myös, että on osallistunut tähän auttamiseen ja sitten tietysti Pelastakaa lapset ry:n lapset hyötyy siitä. Mutta sitten jos halutaan taas oikein semmoinen viimeisen päälle lahja, niin Nov Age ihonhoitosetti ja vaikka ikää olisi jo enemmän, niin kyllä se ihonhoito monelle on tosi tärkeää ja se saattaa olla myös itsensä hemmottelun, kun ei välttämättä enää jaksa lähteä mihinkään. Moni 80 jaksaa vielä kyllä käydä, mutta vaikka ei jaksaiskaan, niin se ihonhoito, se, että saat kasvoille ihanan tunteen, pehmeän ihon, hemmottelet itseäsi, se on tärkeää iästä riippumatta. Mutta sitten jos on semmoinen fiilis, että okei, esimerkkitapaukset ei nyt ei iskenyt ja en mä tiedä, tykkääkö ne nyt noista ne mun läheiset ja niin poispäin, niin mulla on kyllä täydellinen lahjaidea. Eli tää käy ihan kenelle tahansa. Eli Oriflamen lahjakorttia, näitä on saatavilla 30 euron, 50 euron ja 100 euron arvoisina. Ja tämä toimii niin, että laittaa edustajalle viestiä, niin hän sitten tilaa sen lahjakortin ja tämän saa siis sähköisenä. Eli ei tarvitse maksaa postikulujakaan, mutta totta vai jos haluaa, niin tästä voidaan myös tehdä semmoinen paperinen versio. Eli ihan semmoinen oikea lahjakortti. Ja sitten haluttiin vielä vinkata tämmönen, että lahjakorttikin on aika ihana saada, jos sen kanssa on vaikka kasvonaamio, semmoinen yksilöpakattu kangasnaamio ja sitten tää lahjakortti siihen, niin on kyllä aika ihana lahja. Tämähän käy oikeasti ihan kaikille. Oli sitten pienen lapsen äidille tai minkä ikäiselle miehelle tahansa tai ihan kelle vaan. Jos et ole varma, että mitä hankkisit, niin Oriflamen lahjakortti on täydellinen ratkaisu, koska meidän tuotevalikoima kattaa niin monia asioita. Ihan vauvasta vaariin löytyy tuotteita. Ja tosiaan me mielellään autetaan valitsemaan täydelliset lahjat sun läheisille, eli laita rohkeasti viestiä. Jos näistä et saanut sitä täydellistä lahjavinkkiä, laita viesti, kerro vähän, että kenelle se tulee ja me mielellämme autetaan sua valitsemaan oikeat lahjat. Moi moi!